Опа. Давайте, чуваки, ворвитесь жестко. Sieltä ei tule. Jälleen kerran, noin 5 minuuttia, riippuen siitä, miten joka kierroksen menee. Approximately 5 minutes. Molemmat kielit valmiina, both crews ready, Funk Fanatics ready. Monta puuttuu? Ei enää ketään! Eikö? Missä Eskio? On hyvä, että ette itse huomaa. Okei, Funk Fanatics, are you guys ready? Street Culture Club, you guys ready? Okay. Hyvä. Now you're ready. R2 is DJ 2, if you please. Let's go! 5 minutes! Street Culture Club! Thank you.
torturar.